Hei ja oikein ratkiriemukasta iltaa täältä Vierashuoneen löytöeläintalosta. Nyt on spektaakkelin aika. Ja mitä se tarkoittaa se spektaakkeli? Oikein suuret kiitokset kaikelle kannustukselle, mitä on tullut Vierashuoneen löytöeläintalon toiminnan pyörittämiseksi ja siitä, mitä on tässä yli 10 vuoden aikana saatu aikaan myös valtakunnallisesti. Minähän olen miettinyt, miten käy tämän vuoden jälkeen, kun löytöeläinsopimus loppuu. Ja ne sadat ja sadat kannustusviestit on panneet minut miettimään, entäpä jos minä lähdenkin tarjouskilpailuun mukaan. Ja nyt minun on todettava niille, jotka on aikonut tehdä kärrynpyöriä tämän vuoden jälkeen, kun Vierashuoneen löytöeläimen toiminta lakkaa olemasta Oulun seudun löytöeläintoimijana ja valtakunnallisestikin hyvin pitkälle suunnannäyttäjänä ja kempeleläisenä, pienenä toimijana, mutta suurena näkyvyytenä. Hei, nyt te joudutta kyllä miettimään ja harjoittelemaan niitä kärrynpyöriä seuraavat 4 vuotta, koska mä päädyinkin siihen, että tää on niin lähellä mun sydäntä ja niin lähellä kaikkia kymmeniä tuhansia seuraajia, että mä lähden tarjouskilpailuun mukaan. Ja mikä parasta, minun tarjous voitti tämän koko lystin ja ensi vuonna vuoden 2026 alusta laajenee tämä mun löytöeläintoiminta koko Suur-Oulun alueelle, eli siihen kuuluu sen jälkeen Kempele ja Oulusalo, jotka ei ole aikaisemmin kuulunut. Ja mikä parasta, se mitä minä olen aikaisemmin lanseerannut, Vierashuoneen löytöeläinten valtakunnallinen lemmikkipelastustalo, tukee täydellisesti tätä koko konseptia. Ja se mikä tästä vielä on jäänyt ilmoittamatta, niin me joudutaan, koska aina kun on julkinen tarjouskilpailu, pikkusen joutuu tinkimään hinnasta, niin mä oon päättänyt ja ajatellut, että se ei voi olla yksiselitteisesti veronmaksajien velvollisuus se, että maksaa siitä, että lemmikit karkaa vain ja ainoastaan. Nyt yleinen kustannustaso on noussut erittäin paljon, niin tulevaisuudessa ensi vuoden alusta löytöeläinten eri hinnastot tulee nousemaan aika reilusti, mutta se silloin kohdentuu täysin oikein, ei yhteiskunnan kukkarolle, vain niiden lemmikin omistajien kukkarolle. Ja se, että tähän tulee tämmöinen valtakunnallinen näkyvyys sen eläinpelastustalon toimen mukana, niin se tukee tätä kempeleläistä suurta auformääristä Vierashuoneen löytöeläintoimintaa, eli silloin mä pystyn tukemaan ja siis hoitamaan kaikkia löydettyjäkin eläimiä yli 15 päivän ajan, ja tästä mä tuun informoimaan vielä lisää, mutta hei, tässä viesti, olkaa ja kiitos kaikille, jotka tuitte ja kannustitte, että Simo, sua tarvitaan sekä Suur-Oulun alueella hoitamaan tätä asiaa, mutta ei pienimmässä määrin valtakunnallisesti olet yksi suunnannäyttäjä, miten löytöeläintoimintaa hoidetaan isossa kuvassa. Kiitos siitä kannustuksesta. Tästä on hyvä jatkaa ja esitän uusia nyansseja myöhemmin tässä, mutta tässä pähkinänkuoressa kaikki tärkeimmät, ei muuta kuin lykkä, moi moi!